No niin, eli nyt voitaisiin jatkaa sitten taas vähän tätä kirjoittamisjuttua. Ja tosiaan nyt on tämän päivän kuudes tunti, kun mä teen tätä. Ja mulla on edelleen aika hyvin energiaa, kun tämä päivä on ollut sellainen, että mä oon melkein sieltä alusta asti kirjoittanut. Ja laitetaan tuosta tunnin vaajastin taas päälle. Ja tämä on kuudes tunti tänään ja kokonaisuudessaan tämä on niin kuin 20. kolmas tunti ilmeisesti, vai miten se menee? Vai 20, niin 23. tunti sitten. Kello on tosiaan jotain puoli kaksi nyt tässä yöllä ja söin tuossa vähän taas keitettyjä manteleita. Se on ollut semmoinen tyypillinen safka nyt, kun mulla on ollut tuossa noita vatsaruoansulatusongelmia, niin on pitänyt syödä hyvin erilaisella tavalla kuin aikaisemmin, mutta noin mantelit sellaisia pitää sanoa, että vittu, että ne boostaa kyllä niin kuin tavallaan aivotoimintaa ihan helvetisti, että tuntuu, että niin kuin mieli toimii ihan tosi hyvällä tasolla, mutta joo. Me voitaisiin jatkaa tästä. Mä oon 5 tuntia tässä puhunut, tai mä oon puhunut itse asiassa enemminkin tänään, mutta tuntuu, että ei ole mitään ongelmia ollut. Reinforce your habits that are needed for your goal. Speaking your goal aloud also automatically makes this goal a higher priority in your mind. Voitaisiin jatkaa tätä tarinaa täällä. The hotel we are about to... I started work for the company when it had already achieved success. And I was not... No, toi nyt voi vaan itsensä toistoa tossa vaiheessa, jos mä kirjoitan sen noin, mutta... Musta alkaa nyt tällä hetkellä tuntua sieltä, että mua rupeaa pikkusen väsyttää ja mä oon just huomannut sen, että kun se rupeaa väsyttää, niin kirjoittamisesta alkaa tulemaan vaikeampaa, että sun aivot ei enää toimi tavallaan sillä optimaalisella levelillä, että voisi ajatella silleen, että itse asiassa tehdään nyt silleen, että tehdään tähän semmoinen chapteri, jonka nimi olisi Chapter 23. Energy management. Tuli taas tommonen kirjan nimi idea. Energy management is time management. Energian hallinta on ajan hallinta. Joo. Eli toisin sanoen, aloitetaan tähän semmoisella kysymyksellä, että when do you feel the most alert? Do you get enough sleep? Managing your energy is at least just as important
as managing your time? What time of the day should you start working on your hardest task? How many hours after you have woken up do you start to feel to suffer from mental exhaustion? Et nyt esimerkiksi on varmasti monia töitä, jotka ei periaatteessa, jossa täällä mental exhaustionille ei ole niinku tavallaan mitään väliä. Mutta sitten tämä juttu, mitä mä tästä teen, niin tässä on just silleen, että sitten kun sä oikeasti rupeat tuntee henkisesti, sit ei enää tuu yhtään mitään sit kirjoittamisesta. Et periaatteessa sitä pystyy pysyä senkin jälkeen hereillä vielä monta tuntia, mutta sitten se vaan se kirjoittamisosuus siitä, niin kuin, siitä mielestä, niin tuntuu, että se vaan sammuu sitten. Mä veikkaan silleen, että joidenkin tuommoista kirjailijoita, niin mä uskon silleen, että vaikka ammattikirjailijoita, niin aika harva niistä tekee oikeasti 8 tuntia päivässä. Mä uskoisin, että se keskiarvo olisi enemmän jotain 5-6-7. Just sen takia, että mitä mä itse olen tuntenut itsestäni ja mä oon tosi hyvässä fyysisessä kunnossa ja kaikki on kunnossa sinänsä. No ei kaikki ole ihan kunnossa musta, mutta joka tapauksessa mä oon tuntenut silleen, että jos on 5-6 tuntia, niin aika maksimi, mitä kirjoittamista pystyy tekemään päivässä. How many hours after you have woken up do you start to suffer from mental exhaustion? Can you make the most mentally challenging tasks the highest priority of your day? Can you rank your your tasks by which are highest what are highest mentally exhausting tasks and what are the least mentally exhausting tasks? Tässä just mä huomaan just sen, että miten niinku tavallaan mä alan niinku oikeasti tuntea sieltä tällä hetkellä, että niin kello sanoin, että kello on 1:30 yöllä ja mä heräsin tänään joskus niinku, jos mietitte omaa elämää, niin voit vähän suhteuttaa, että mä heräsin tänään joskus, mitä se olisi ollut? 12 varmaan.
päivää. Ja mä rupesin tekemään tätä kirjoittamista, mä muistan, että kello oli jotain 5. Mä siinä alkupäivästä työstin noita mun videoit ja silleen. Niin, ymmärrätte, että se on aika luonnollista tässä vaiheessa tämmöinen täski alkaa vaikuttaa, niin kuin tuntuu jo vähän haastavalta. Can you rank your tasks by what are the highest mentally exhausting tasks and what are the least mentally exhausting tasks? What about physical exhaustion? What tasks are the most physically exhausting and what are the least physically exhausting? Should you make the most physically exhausting tasks the highest priority of your day, or should you make the least do the highest physically exhausting tasks first in the day or later in the day? Mä ainakin olen huomannut, että mä ainakin mun itsestäni tavallaan tiedän sen, että ihminen toimii sillä, kun siis mulla on hirveästi kokemusta siis niin kuin pyöräilystä ja liikkumisesta ylipäätänsä, niin mä tiedän sen, että ihminen toimii käytännössä silleen, että kun sä oot väsynyt, niin sä et pysty niin kuin tekemään fyysisiä esim. Urheilusuorituksia niin hyvin, vaikka se ei olisi henkisesti kovin haastavaa. Se ei vaan onnistu niin hyvin, jos sä oot fyysisesti väsynyt. Joten periaatteessa mä muistan esim. Viime vuonna, kun mä ajoin hirveästi pyörällä, ja mulla oli silleen, että mä ajoin hirveästi pyörällä ja kirjoitin ihan hirveästi, että siinä oli niin kuin fyysistä rasitusta ja henkistä rasitusta tosi niin kuin hardcoresti, niin mä vaan tajusin siitä sen, että siinä vaiheessa, kun sä et enää pysty tekemään henkisesti jotain rassaavaa juttua, niin sä pystyt silti vielä tekemään jotain fyysisesti aika rasittavaa juttua ihan okei, mutta periaatteessa sun pitäisi olla kuitenkin valita siinä päivässä se, että kummassa sä haluut sen vähän niin kuin sen. Tai en mä osaa sanoa silleen, että voit sä tehdä niitä molempia asioita silleen, että siinä on se peak performance, mutta kuitenkin niin se ei ole niin kuin helppo juttu, mutta tässä me halutaan luvan niin kuin kyseenalaista sitä, että kannattaako ne asiat, jotka on eniten fyysisesti niin kuin exhaustavia, niin kannattaako ne tehdä niin kuin ekan päivässä vai ei. Ymmärrätte? Yleensähän varmaan ihmiset niin kuin harrastaa liikuntaa tavallisesti niin sen jälkeen, kun ne on jo aika väsyneitä. Tai kun ne on päässyt niin kuin töistä. Ja mä en tiedä, että onko se oikeasti kovin hyvä idea sinänsä. Ja sitten tähän voisi kanssa kirjoittaa silleen. How do you spend your Sundays? Do you respect the Sabbath? Tämä sapattipäivä, niin tämä on tosi tärkeä juttu kans. Energy management is time management. Tuo sapattipäivä on tosi tärkeä juttu pitää niinku sellaisena, että sä et niinku tee mitään, mikä liittyy siihen sun tavallaan vähän niinku työhön, mikä se nyt sit ikinä onkaan. Sen takia, koska tai sä voit tehdä siihen siis semmosia asioita, jotka liittyy siihen vähän niinku teoreettiseen puoleen. Tälleen mä ajattelen, että sä voit tehdä niinku silleen, että sä voit käyttää sen sapattipäivän periaatteessa kaiken teorian sisäistämiseen, että sä voit lukea kirjoita, katsoa jotain luentoja tai sit kuunnella jotain äänikirjoja liittyen siihen, mitä sä yrität tehdä tai muuhun niinku elämässä onnistumiseen tai muuhun sellaiseen. Mutta sitten siinä päivänä niin sä et saa niin kuin, tavallaan tehdä mitään, mikä niin kuin,
jotenkin edistäisi niitä asioita, koska se päivä niin kuin periaatteessa just aiheuttaa sen, että sun motivaatio nousee sen viikon ajaksi. Se motivaatio nousee sen viikon ajaksi silleen sitten. Tähän voitaisiin laittaa tälleen chapter 24, the importance of the Sabbath. Niin se motivaatio vähän niin kuin nousee samalla tapaa. Sunnuntai on vähän semmoinen samanlainen päivä kuin tietty, kun ammutaan jousipyssyllä, niin se pitää jännittää silleen ja sitten se lähtee siitä silleen kovempaa. Niin sunnuntai on vähän niin kuin se päivä, milloin sä vähän niin kuin jännität sitä jousta, että sitten lähtee se, niin kuin se viikko, niin se lähtee silleen niin kuin tavallaan kovempaa. Että sunnuntain töissä käyminen, jos on kyse jostain oikeasta haastavista töistä, niin on vitun tyhmä idea. Että se ei niin kuin oikeasti, semmoista ei pitäisi olla ollenkaan, mitä mä mun omasta elämästä oon ymmärtänyt ainakin. Että hirveästi varmaan kaikenlaista niin kuin tämmöistä niin kuin ongelmaa voitaisiin ratkaista sillä, just, että ihmiset oikeasti ymmärtäisi tämän sabattipäivän niin kuin merkityksen, mutta on vähän semmoinen, että tämä on uskonnollinen ajatus, mutta siinä on kyllä perää. The importance of the Sabbath. How do you spend your Sundays? Do you respect the Sabbath? Do you let your body recover and mind recover from the week? Tosta pitää sanoa se, että mun mielestä tuommoista, jos on noin sunnuntai, niin just voi tehdä niinku kuitenkin niinku liikkumista tai liikuntaa kannattaa harrastaa silloin. Kun se on vähän sellaista, että sun niinku mieli kuitenkin niinku on aika niinku lepää siinä, kun sä harrastat jotain liikuntaa silleen. The importance of the Sabbath, tai en mä tiedä, onko se niin, mutta joo, niin. What is the purpose of holding the Sabbath? How should you spend your Sundays? Sitten muuten pitää sanoa se, että muistan semmoisen yhden luennon, missä se just selitti sitä, että sun energiatasot liittyy myös sun niin kuin tavallaan tähän niin kuin itsekuriin. Sun itsekuri liittyy sun energiatasot. Että mitä paremmat sun energiatasot on, sitä parempi itsekuri sulla on käytännössä myös. Energy management is time management. Energianhallinta on ajanhallintaa. Energy management is self-control. Discipline. Otetaan tämä tästä ja mennään tänne Suomeen sitten. Energy management is time management. Energy management is self-discipline. Eli mitä tuohon voisi kirjoittaa niin kuin suomeksi? Nämä on vaan tämmöisiä, että mä ajattelen, että nämä voi olla kirjojen nimeä, mutta mä ajattelen, että näistä tulee, mä niin kuin tein tämmöisen jutun tänne, että jos mulla tulee jotain hyviä tämmöisiä videoiden, niin kuin ehkä titleen ideoita, niin tämä voisi olla sitten, että
Energian hallinta on ajan hallintaa. Ajanhallinta, ei. Energianhallinta on. On itsekuria. Itsekuri on ajanhallintaa. Tuli tämmönen idea kanssa, että energianhallinnan, ajanhallinnan ja itsekurin kolmiyhteys. Tämä voisi olla hyvä kirjan nimi, jos toi kohteena olisi kristityt lukijat. Sitten ne sanat voisi olla eri järjestyksessä. Mikä olisi niin kuin paras? Itsekurin, ajanhallinnan ja energianhallinnan kolmiyhteys. Ajanhallinnan, itsekurin. Itsekurin, energianhallinnan ja ajanhallinnan kolmiyhteys. Ajanhallinnan, itsekurin ja energianhallinnan kolmiyhteys. Tästä voitte miettiä näitä sanoja sille, että et meillä on niinku käytännössä kaksi sanaa, jos on tämä hallintasana, mutta sitten tämä on selvätetty, että tämä tulee vikana tähän. Mutta jos me laitetaan silleen, että ajanhallinnan, energianhallinnan ja itsekuri, niin tämä on vähän semmoinen parempi silleen rytmillisesti mun mielestä. Toi voisi olla tämän videon sitten niinku se thumbnail-titlä sitten siihen. Mulla on aina tämmönen niinku, te huomaatte, että kun mä oon tehnyt tämmösen tehtävän, että mun pitää aina keksiä siihen jotain, että mitä mä kirjoitan siihen, joka kuvaa parhaiten sitä, että mitä mä sen tunnin aikana kirjoitin, niin mä samalla kanssa niinku keksin sitä kautta jotain ihan niinku tavallaan uutta. Eli Nyt me voitais palata taas tuohon englannin kieleen ja oho. Nyt me voitais palata taas tänne englannin kieleen. En tiedä kuinka moni ihminen viettää niinku niitten keskiviikkoja tälleen. On niitä varmaan Suomessakin jonkun verran niitä ihmisiä, mutta ei tämä nyt ole ihan niinku sellaista, jota ihan jokainen nyt käytännössä tekisi. Okay. Do you respect, do you like your, do you let your body and mind recover from the week? How should the Sundays be spent?
be spent. Miettikää tätä lausetta tässä. How should the rest day be spent? Eli miten lepopäivä pitäisi viettää? Niin, tämän voisi sanoa myös tälle, että Sunday should be spent resting. Eli sunnuntait pitäisi käyttää lepäämiseen. Mutta tässä taas me, se on niinku käsky. Mutta tässä taas me annetaan, me sanotaan tätä tälle, että miten sunnuntait pitäisi, miten lepopäivät pitäisi käyttää, niin tässä me jo sanotaan, että no niin, silloin pitäisi levätä. Mutta sitten, että mitä se sitten niinku tavallaan tarkoittaa. They should be spent. In positive pursuits. But I think that they should also be somehow related to your life purpose. Toi on kanssa toi elämän niin kuin tarkoitus, toi on kanssa toi elämän tarkoitus semmoinen, että toi on kanssa toi elämän tarkoitus semmoinen, joka voisi olla kans ton self-help kirjan niin kuin yksi chapteri. But I think that they should also be somehow related to your life purpose. Joo. No. Should be spent. Like for example, learning about the theory of your life purpose. It should be related to your work, but it should not be working. Toi on se, mitä mä haen tavallaan takaa tässä. Mutta joo, sitten tästä me voitaisiin ottaa tästä, että mitä mä kerroin tähän, niin me voitaisiin ottaa tästä sitten niinku käytännössä, niin me voitaisiin ottaa tähän sitten tämmönen, että me voitaisiin puhua vähän tosta niinku tosta uupumuksesta, mitä voi seurata. Toi siis lens sinne planeetta Aasialle, ja sitten se on silleen, että after I got into my hotel room, I fell on the hotel bed exhausted from the flight to planet Asia. The flight had lasted for almost 9 hours and I had been sleeping pretty badly poorly the last night. My mission had to
be put on wait for tomorrow. Okei. I didn't put up an alarm. I would sleep as long as necessary. Tässä on semmoinen yksi elämänohje, jonka mä haluan sanoa teille. Niin kuin, tämän pitäisi oikeasti niin kuin vaan olla niin kuin semmoinen tietynlainen vähän niin kuin sääntö, vähän niin kuin samanlainen sääntö, kun ihmiset ei saisi ihmiset ei kannattaisi paskantaa niin kuin julkisilla paikoilla, niin tämä pitäisi olla vähän samanlainen sääntö, että sun kannattaa nukkua niin paljon kuin on tarpeellista. Se pitäisi olla myös semmoinen sääntö. Että se on jännä. Aika monet ihmiset niin kuin nukkuu liian vähän, mutta syö liian paljon. Toi on yksi hyvä syy siihen, että miksi niinku on tosi järkevää, jos sä pystyt niinku tavallaan työskentelemään vähän niinku itsellesi. Tietysti se on ihan hirveä. Tietysti, niinku, suhteessahan se tulee olemaan, se tekee hirveästi enemmän tavallaan työtä, joka ei tule tuottaa mitään tulosta, jos sä työskentelet itsellesi. Mutta sitten luultavasti, että siinä on se joudut tekemään hirveästi sen tyyppistä hommaa, mutta sitten siinä on se hyvä puoli sitten, että sä voit niinku tavallaan päättää just tosta, että jos sulla on ongelmia sun unen tai niinku energiatasojen kanssa, niin luultavasti on paljon parempi, että sä voisit niinku työskennellä niinku itsellesi jotenkin tai niinku vapaa-luontoisemmin. My mission had to wait for tomorrow. I didn't put up an alarm. I would sleep as long as necessary. I woke up when the hotel staff came to staff tried to come into my room to clean it. I didn't. I thought that the room was clean enough, so I said that it was not needed. Necessary right now.
Mulla on pakko sanoa se, että kun mä just oon tehnyt tätä viimeisen 2 viikon aikana ihan obsessiivisesti tätä projektia, niin se on hyvä, kun mä oon kattonut itteni peilistä, niin mä näytän ihan luolamiehet tässä vaiheessa. No ei nyt ihan, mutta nämä on aina tämmöisiä, että toi tässä kirjoittamisessa on just semmoinen puoli, että kun tekee, niin tässä hyvin helposti unohtuu kaikki hygienia-asiat ja niin, semmoiset jutut, mutta yleensä syöminen kyllä muistuu paljon parempi kuin tavallisesti, kun tämä on niin rankkaa niin kuin henkisellä tasolla. Mutta joo, on totta, että the room was clean enough, so I said that it was not necessary right now. They left me in peace for peace for to sleep for the next few hours. Okei, nyt oikeasti rupeaa tuntuu siltä, että vaihdetaan tämä nyt suomen kieleksi. En tiedä, että oletteko ikinä tehnyt tämmöistä, mutta pitäisikö tähän kirjoittaa silleen, että do you need to use many languages in your work? Using a foreign language is more mentally exhausting than using your native language. Prioritizing your foreign language use for the time of the day when you are most mentally alert is wise. Eli periaatteessa Se, mitä mä tästä voisin sanoa liittyen noihin opetussuunnitelmiin. Mä nyt en muista, miten se käytännössä menisi, mutta se, mitä mä oon tämän projektin aikana ainakin tajunnut, niin on se, että jos mä oon niin kuin henkisesti niin kuin jos mä oon valvonut tarpeeksi kauan, niin mä pystyn käyttämään suomen kieltä paremmin kuin englannin kieltä. Ja se johtuu luultavasti siitä, että vaikka mä osaan tätä englantia kuitenkin aika hyvin, mä nyt kirjoitan tämmöistä kirjaa nyt niin kuin englanniksi, niin mä osaan tätä aika hyvin, mutta siitä huolimatta se on mulle niin kuin mielen tasolla, niin se on enemmän exhaustavaa kuitenkin kuin, niin kuin suomen kielen käyttö. En mä sillä, niin kuin niin, jos te ajattelette, että käännäkö mä niin kuin näitä asioita niin kuin tavallaan suomeksi, eikö siis englanniksi mun mielessä, niin mä oon silleen niin kuin mä en tee silleen, vaan siis mä niinku ajattelen niinku käytännössä tuolla englannin kielellä, kun mä niinku kirjoitan tätä tälleen, että mä en niinku käännä sitä mun mielessä. Se on se, että siinä vaiheessa sä alat olemaan aika fluentti siinä kielessä, jos sä pystyt tekemään silleen, että sä pystyt ajattelemaan sen kielen avulla. Tostakin voisi tehdä niinku videoaiheen käytännössä. Voisi olla se.
Thinking in foreign language. Jotkut ihmiset on tosi obsessoituneet noista kieltä ja opettelusta ja niistä, niin kuin, että ne osaa niin kuin, on paljon niitä, tai siis on niitä ihmisiä, jotka osaa hirveän määrä erilaisia kieliä, mutta niin kuin sanoin, niin kielen opiskelu on kuitenkin aika semmoinen monimutkainen prosessi. Tai mä tiedän, voi olla, että mä vaan niin kuin, ja sitten just se, että miten sä valitset jonkun kielen, jonka sä haluat niin kuin opiskella, että liittyykö se kulttuuriin vai liittyykö se, mihin se liittyy, se, että siihen ympäristöön, jos siinä ympäristössä on vaikka paljon sen malasi ihmisiä, ja voi olla niin, että jos sen niin kuin kielen niin kuin osaaminen olisi esimerkiksi hyödyllistä niin kuin siinä, että sä osaisit puhua niiden ihmisten kanssa, niin silleen, niin minkä kielen sä sitten niinku tavallaan valitsisit. Tai sitten sitä voi ajatella myös silleen, että missä sä haluaisit elää. Että jos olisi tämmöinen kysymys, että missä sä haluaisit elää, niin sitä periaatteessa niinku käyttämään, niin sä voisit myös niinku valita sen kielen, jota sä haluaisit opiskella. Se voisi olla ensimmäinen askel siihen, että sä voisit elää siellä. Ei se, että sulla pitäisi olla enemmän rahaa. Se, luultavasti se, siellä eläminen vaatii se, että sä osaisit kieltä. Esimerkiksi jos asuisit vaikka Ruotsissa, niin miettikää kuin vaikeat siellä. Ei se nyt olisi mahdotonta, mutta jos sä puhuisit vaan suomea ja englantia ja sä eläisit Ruotsissa, jos sä eläisit siellä, niin ei se olisi kovin kivaa luultavasti. Okei. Missä haluat elää? Oletko koskaan miettinyt? Mutta miettikää sitä, että oliko teidän, kun te olitte koulussa, niin oliko teidän nämä kielten opetus, niin sijoittuiko se niin kun, päivän alkuun vai päivän loppuun yleensä? Ja jos oli kokeita näissä kielissä, niin oliko ne yleensä päivän lopussa vai päivän alussa? Mä veikkaan sillä, että jos on esimerkiksi 8 tunnin koulupäivä, ja me sijoitettaisiin ne kokeet sinne. Tämä voisi olla tämmöinen tieteellinen koe käytännössä. Mä en tiedä, onko kukaan kelannut tätä aikaisemmin, mutta luultavasti ei ole kelannut. Mutta se, että jos niin kuin tommoinen kielen koe sijoitetaan ensimmäiseen tuntiin tai toiseen tuntiin tai kolmanteen tuntiin verrattuna, että se sijoitetaan sille 8 tunnille, niin miten paljon paremmin siinä niin kuin tavallaan miten paljon paremmin se niinku tavallaan niinku sujuisi. Tai miten paljon huonommin. Tai jos on joku semmoinen joku yritysjuttu, jossa jonkun pitää käyttää jotain toista kieltä, vaikka joku tapaaminen tai joku kokous, niin mitä jos se sijoitettaisiin niinku siihen alkuun sitä päivää, eikä sinne loppuun. Niin miten paljon paremmin se voisi sujua. Ja minkälaista menestystä siitä voisi seurata. Sillä. Eläväsi jossakin kokonaan toisessa maassa.
oletko koskaan miettinyt sellaista vaihtoehtoa? Ja jos olet, missä haluaisit elää? Missä haluaisit elää ja minkä takia? Mikä olisi ensimmäinen askel tuohon maahan muuttamiseen? Mitä kieltä siellä maassa puhutaan? Voisitko opetella tuon kielen? Oikeastaan toi on kyllä oikeasti aika hyvä idea, että jos sä haluaisit elää jossain toisessa maassa kuin missä sä elät, niin ensimmäinen oikeasti varmaan semmoinen järkevä juttu, mitä sä voisit tehdä, niin on se, että sä voisit ruveta opettelemaan sitä kieltä. Kun periaatteessa se on silleen, että oikeastihan se on varmaan se suuri niin kuin este sille, että se voisi elää jossain toisessa maassa, ei se välttämättä ole se raha. Tietenkin sekin saattaa niin kuin liittyä siihen. Tuo miettiä sitä, että johtaako tai niin kuin auttaako kielitaito ylipäätänsä niin kuin rahan saamisessa tässä maailmassa. Toi nyt on vähän semmoinen jännä kysymys. En mä tiedä, että auttaako, voihan se auttaa. Mitä kieltä siellä maassa puhutaan? Voisitko opetella tuon kielen? Okei, nyt musta tuntuu, että mä jatkan tätä englanninkielistä juttua. They left me in peace to sleep for the next few hours. I was from planet United States, so I couldn't converse with the converse. With the local people, most of them didn't even understand English.
Voisiko se olla silleen, että there were three universal languages in the world. Jos te mietitte niin kuin erilaisia maita. Mä nyt haluan alleviivata lähinnä tässä tunnissa sitä, että kun me kelataan jotain tämmöistä, me yritetään ymmärtää jotain tämmöistä niin kuin oikeaa asiaa. Sitä, että kun me vaikka esimerkiksi käytetään jotain niin kuin muukalaiskieltä, niin onko se henkisesti rasittavampaa kuin se meidän tavallisen kielen käyttäminen. Ja jos esimerkiksi meidän pitäisi puhua sitä, niin kuin, kun me ollaan väsyneempiä, niin sujuuko se paremmin, tai siis huonommin kuin se, että jos meidän pitäisi puhua sitä meidän niin kuin tavallista kieltä, että kuin paljon energiaa se kuluttaa. Mä haluan vaan alleviivata tässä sitä, että miten niin kuin tämän kautta niin, että me niin kuin ruvetaan ymmärtämään jotain asiaa syvällisemmin meidän tämän oman kirjoittamisen perusteella jo, että me voidaan sen lisäksi tietysti lukea ja kuunnella ja niin kuin kaikenlaisia kirjoja ja muuta, mutta se, että me syvennetään meidän omaa ymmärrystä jostain asiasta, niin poikii meidän periaatteessa tähän kirjallisuuteen kanssa paljon syvällisempiä tavallaan niin kuin ajatuksia ja tarinoita. Eli siitä, että sä ymmärrät jotain syvällisemmin, syntyy parempia tarinoita käytännössä myös. Mut joo, there were three universal languages in the... Mikähän se olisi? Planet Federation. English was spoken on the planet of Europe and United States. The planet of United States. Mikähän olisi niinku käytännössä, jos olisi niinku Aasian planeetta, niin mikähän olisi käytännössä niitten niinku se on semmoinen kieli. Mitä kieltä ne puhuisi? English was spoken on the planet of Europe and the planet of United States. Miettikää tommosia monikansallisia yrityksiä, niin kuin tavallaan just Google, kun silläkin varmaan ihan hitosti niitä työntekijöitä, jotka ei edes tavallaan puhu, niin kuin, että miten tämmöinen edes niin kuin järjestetään, en mä tiedä. But English was spoken on the planet of Europe and the planet of United States. Sitten mitähän, en mä tiedä. Arabic was spoken on the planet of Middle East. Periaatteessa varmaan Kiinan kieli on varmaan niinku kaikkeista. Se on se mistä monet muut niinku nois Aasian maissa puhutut kielet on johdettu, mutta sit toisaalta niin mä en oikeasti tiedä hirveästi kielien niinku tavallaan niinku mä en hirveästi tiedä kielien synnystä niinku, että miten ne on syntynyt, että esimerkiksi just japanian kieli on varmaan just sen takia semmoinen kuin se on, koska se on semmoinen saari. Se on semmoinen tavallaan semmoinen eristetty juttu.
se on eristetty sellainen saareke siellä, niin, niin voi olla, että se just niin kuin vaikuttaa siihen kanssa. Joo. Nämä vois olla jotain muita. Tai siis näihin voisi niin kuin kirjoittaa. Nämä voisi olla jotain variantteja. Mikä arabik? Se olisi joku niin kuin vaikka... simple. Unity. Nämä on, niin kuin sillä, on sillä, että tässä mun tarinassa nämä kielet on niin kuin kehittynyt. Kielet on niin kuin kehittynyt, että on tämmöinen, niin kuin, tämmöinen yleisenglanti tai tämmöinen yhteys, tai tämmöinen, mitenköhän tuo kääntäisi sitten, yleisenglanti. Mikä on niin kuin yleis? En mä tiedä, se on niinku general, mut sit on niinku unity, divinity. Tää niinku alleviivaa kans vähän sitä teemaa. Ja sitten divinity Arabic was spoken on the planet of Middle East. Sitten heitetään tuon loppuun semmoinen hyvä läppä vielä heitetään tuohon loppuun vielä semmoinen hyvä läppä sitten tämän, en tiedä arvaatteko mitä mä sanon, mutta heitetään tuohon tämän tunnin loppuun tuommoinen läppä vielä, mutta sitten tämä voisi olla, että unity, divinity ja sitten community Chinese, ihan vitu hyvä itse asiassa. Chinese was spoken on the planet of Asia. Africa, on the other hand, hadn't yet evolved to become a its own planet. Ei ole vielä kehittynyt sille tasolle. Oho. Eli tää oli tämmöistä pientä maailmanrakennusta, me keksittiin, että ne on tämmöisiä kielivariantteja, ja sitten tää on tosiaan silleen, että tässä mun tarinassa, että näillä kaikilla näillä mantereilla on oma planeettansa, ja sitten nää puhutaan tämmöisiä vähän niin kuin variantteja tai tämmöisiä yhdistelmiä tai tämmöisiä niin kuin tämmöisiä keskiarvoja näistä kaikista mahdollisista kielistä. Meillä on tää Community Chinese, ja meillä on tämä niinku Divinity Arabic ja sitten on tämä Unity English ja silleen niinku nämä niinku kuvaa jotenkin niinku näitä valtioita kanssa, että niistä tulee vähän semmoinen mielikuva siitä, että minkälaisia ne on ja sitten ne täsmää kanssa niinku nykypäivää ehkä vähän. Sitten they left me in peace, most of them didn't even understand English. I had absolutely zero experience about talking community Chinese.
Chinese, so I had to rely on my translator machine to talk with them. Kelatkaa mitä. Kelatkaa miten niinku vittu saatana. Miettikää miten niinku hankalaa olisi, jos tuut jostain niinku tommosesta. Mä en tiedä, että onko esimerkiksi mun kaupungissa hirveästi niin kiinalaisia ihmisiä, jotka on muuttanut sieltä. On niitä varmaan jonkun verran, mutta noissa Aasian maista tulleet ihmisiä, niin niitä on paljon sieltä Vietnamista sitten tuolta Thaimaasta. Ja silleen, mutta musta tuntuu, että on niitä varmaan jonkun verran. Jotkuhan sanoo, että niitä ei pysty erottamaan toisistaan. Ehkä näyttää samanlaisilta, että oli ne sitten Vietnamista, Kiinasta tai Japanista tai tuolta. Kaikki on mongoleja tai Malesiasta tai tuolta. Onko Sri Lanka myös niin kuin periaatteessa Aasian maa, en mä tiedä. Mutta kuitenkin niin, että ne kaikki näyttää samanlaisilta. Mutta en mä nyt tiedä, että onko se ihan niinkään välttämättä, että onnis jotain eroja. Mut joo, eiköhän toi ollut tossa. Tää tunti sitten. Tää käsittelen näitä maailmanrakennusta, tätä menestymistä ja energianhallinnan, ajanhallinnan ja itsekurin kolmiyhteys suhteessa kielten opiskeluun. Siinä on aika hyvä title itse asiassa. Ei vitsi, mutta joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitos, että katselitte.